No niin, testissä olisi sitten seuraavaksi tosiaan tällainen tuote kuin Sparkling Rubicon Mango with Real Fruit Juice Sparkling Juice Drink. Eli piipahdin äsken tuolla Rantakylän K-Marketissa. Ja tällainen 330 ml tölkki maksaa 1,95 € siellä. Tän näköinen tölkki tosiaan. Ja vilkas taas tuoteselostetta sitten. Eli nimensä mukaanhan tää tietty on mangonmakuinen virvoitusjuoma. Ainesosat: hiilihapotettu vesi, sokeri, mangopyree 8%, omenahappo, aromit, säilyntäaine natriumbensoaatti ja väriaine beta-karoteeni. Mut joo, lähdetään sitten tuoksutestin kautta maistelemaan. Kyllähän tästä tulee sellainen hetelmäinen hyvä mangon tuoksu. Sitten maistelemme. Hyvä hetelmäinen mangon makuhan se maistuu lähinnä. Otetaan vielä. Kyllä, näin on. Hyvä tuote on, eli meikäläinen antaa tälle 4/5 arvosanaksi. Kyllä, mutta ei tässä tosiaan tämän kummempia, niin meikäläinen taitaa lähteä tekemään nyt iltapäivälenkin tässä. Sen verran nätti ilma on tällä hetkellä ja lämmintäkin myös on. Hieman myös tuuleksii, kuten huomaatte. Ja tuolla päin sitten muuten sijaitsee tuota Naistingin teollisuusaluetta. Neljä kautta viisi tosiaan tälle, niin. Kyllä, mutta näihin aurinkoisiin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.